Voiko mennä aika ahtaaks mennä tonne sisälle takaryssylle? En mä saa huuta kilpeä kattaa. Niin no. Joo, se suoraan nousee. Nyt jos mä oikein ymmärrän. Musta tuntuu, että mä oon tässä aika turvallinen, mä en jää kenenkään alle. Joo, minä en ainakaan jaksa juosta niin paljon, että ei Valmiina! 3, 2, 1, Peikö! Heti joo siinä. Aha, tulee vähän tuosta pursketta. väärä kulma. Kaikki on nyt siinä oviaukossa. Joo. Kiertää. Kokeillaan ainakin. Tosi siellä on ne ikkunat, mistä ne voi ampua meitä, mutta... Saiko ne ampua ulos? Siinä oli ne ihan niin alhaalla olevat ikkunat, niistä sai ampua pihalla. Punainen! Onko siinä Joo. Oli. Eikä toi pääs kuole. Kaikki on lämäreitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kun tulee sieltä pitkältä. Arttisaari! Tänne päin! Se saa! Tänne! Kuukanen, tänne! Käytämään eteenpäin! Se oli siellä. Kuolleita!
Eikö? Käy. Mäkin haluan kyllä mennä sisälle enemmän. Vittu kun tulee kimmukkeina. Toi tosta pois. Tonne, vaikka tonne. Se on punainen siinä. Mitä siinä opetetaan? Tonne. Tossa. Onko se joku? Tossa on oma tuola. No tuon oven takana. Tän oven takana. No, kokeillaan. Mä näin siinä jonkun. No, kokeillaan. Kanatti! No niin. Tää olisi kuollut. Ai sä olit kuollut jo. Mä olin kuollut. Sori siinä sitten. Mä ajattelin, että mä oon Pukko. peliä. Kyllä mä selviin tätä. Joo. Häh? Pukko. Musta tuntuu, että mua hetken aikaa pelastet. Puukosta suoraan offarille. Niin se menee puukosta. Joo. Hyvä. Puolut tulee. Oikealla. Joo, no mulla ei oo sit. Saatoin ottaa osuman niin herrasmiehenä niin. Joku tämmönen lisäpeli. 90. Otatko tölppiä? Ei mene varmaan tulla. Kana, päästiin peliin vielä. Tommosia. Tossa kai varmaan nyt 3 tossa. Oikealla. Portaari alapassa oikealla. Joo. Otetaan nopealla. Onko se Sitä vappuja kohti. Joo, käytävässä joku. Vappuja kohti. Onko se alhaalla? Mikä tilsu? Pitkällä oli. Sori. Joo, heti siinä oikealla. Hetkinen, miten mä heitin tämän? Niin kuin Tuonne. 2 metrin päässä. Juu, ihan heti siinä nurkan takana. Ei oo granaatteja. Minkä mä heitin sen mun? Saat itse heittää. Ihan vaan. Tuohon nurkan taas. Ihan vaan. Punaisia! Granaatti! Noniin, eteen. Yksi vielä. Siinä on... Miss? Joo, osuu. Joo. Laittaja, että oliko kimmoke. Se oli mun viimeinen lämäri. Katso tonne vaan. Peikö! Tos!
Hop! Joku niinku... Ei, tuolta ammutaan. Vähintään 5 pitää olla. Meillä on 5 pelaajaa pitää vähintään olla. Et jos nyt siihen tulee 6-7, niin... Vasemmaan nurkalla. Vähän niinku pelialojen ulkopuolella pelataan. No, niin kato, just tää kato. No se on ihan siinä rajalla, mutta nyt meitä niinku spawn-reipataan tähän, että... Eikö se nimenomaan niin pitänyt olla, että vähän antaa... Eikö se nimenomaan vähän niin pitänyt olla, että ei tulla spawn-reippaamaan? Ei erikseen vaan. No. Aloitetaan jo okei, Ei mitään peliä vaan. Eikö 5 metriä? Meitä oli jo tässä enemmän kuin 5. Todennäköisesti vielä siinä puskas, mutta... Joo. Ei vittu! Hei! Mun granaatti on siellä maassa. Ja mun raatorit. Kiitos. Onko tää faktaa? Joo, senkin mä tarviin. Isoin puutos vasemmalla rytteikana, niinku oikein puoli. Vaikka on todella takana. Joo. Isä on valmis vihollista. Vihollissa tuolla suunnassa. Iso puukki siellä takana. Granaatti! Up!
jalkaa. 3, 2, 1. Eikö? Katsotaan, tuleeko heti kuolema. Paitsi itsi. L5C. Ei ainakaan nopealla. Joo. Pitääkin sieltä niin aletaan tarkistaa näitä huoneita. Joo. Todennäköisesti vihollista taas oikein puolemaisessa huoneessa. Oh. Sinne jos saa heitettyä granaatin tonne, mutta... No sitten heti siinä oikealla. Heti siinä sen kaapin takana, siinä, sä näet sellaisen keltaisen oven, niin siellä takana. Granaatti! Osuit just sitten siihen kulmaan. Esa! Joo! Kato sen huoneen. Minkä? Tämä. Oota. Onko tuolla kuinka omaa? Kyllä siellä on. 3. Hei, täällä on 3. Omia on siellä vasemmalla. Omia vasemmalla selvä. Eli sitten oikein vaan. Just tehdä sitten toi vaan. Sen täytyy vaan näin. Tuu. Mä nostan sua, kato yli. Ne on ihan tossa heti, katon ne. No ihan tuossa vieressä. Mulla on synnätys. Joo, varas sitten siinä on pieni välirako. Granaatti! Linssi, tuli suoraan kimmoke. Se oli osuma. Voi olla. Jaha. Oot varmaan punainen? Joo, se pitemmällä meinaan ne. Onks täältä niinku kaikki kullat yritetty nöysiä? Joo, en tiedä. Toivottavasti. Onks tuota niinku katsottu kuinka? On tuota. Joo. Meidän omia. No niin. Mennään yksi kerros ylös. Juu, siellä on. Ainakin viimeksi oli hyvän mähinää. Niin.
Yritetään mennä sinne ihan pitemmälle. Niin. Miltä toi ihan toi vai? Juu, ei mitään sitten. Unohda kysymykseni. No, siinä on omia piikilläni. Halutaanko me tätä avata vai annetaanko? Mennään yhdellä vaan. Et sitten yrittää katsoa, jos tonne sais linjaa, niin tuleeko joku tähän mun... Kyllä sitäkin voi periaatteessa avata. Ota siitä piikkiä, jos mä avaan tätä, niin... Siinä on oven takana yksi. Chop. Op, sorry! Granaatti! Niin on se ovi kiinni, mutta... Niin on toi... Niin on toi ovi tossa niinku kiinni, et ne ei pääse sieltä. Et ainoa, et sitten toi portaikko. Siellä voi olla siellä perällä, mutta kun niillä on se ovi tossa kiinni, niin ne ei pääse sieltä ampuu. Eli joo, se on niinku... Joo. Avaakohan ne? No ne voi sitä siitä, jos ne haluaa, mutta... Ei hirveemmin auta. Ei. Et ainoa nyt sitten, että... Voi kohta ne avaa sen. Ei. Se yrittää kyynärpää. Panu yrittää se kyynärpää. Siihen niin osaa. Siihen se... Ei! Ei oo, ei! Tuus vähän siitä kurkkaa siellä sun kilpeilläsi. Ei tuolla yksi keltainen ainakin, mutta tähtää mun. Ei veitä. Okei, niitä on ovella. Onko se ovi auki? Ei oo, niitä on sen verran, että taitaa... Ai kato, joo. Niin on. Ainakin joo. Niin koittaa kohta tulla ovesta läpi. Joo, ne kaikki meni sitä kolme siellä. Okei, nyt tosiaan on valmiiksi se porukka aika riittää. Kolme yrittää.
granun laittaa? Ei. Mä en luullut. Omia vai? Mitä ne on? Onko siellä jo nauhattomia? Tuo oikealla käytävällä. On varmaan, jos ei saa. Joku nauhaton jäi tuosta. Sinne menee vielä joku, niin se näkee siitä. Älä päätyy. Rakkaa jo, ottakaa tosta sokka irti. Ollaanko me vähän niinku nyt motissa? Joo. Ei mitään liikkuu. No kun noilla on tossa. Heitäks mä granun? Ei tarvitse ainakaan. Onko granaattia kellään sun? Mulla on 1 granaatti, mutta... Tänne pois. Oho. Pitää ladata tyhjä. Sokan. Se on sokkaan tuolla. Kiitos. Näin tästä. Juu. Pääsee. No. Sori. Mä kuolin tohon naakkiin, kuka se heitti. Sä pidit sitä pitkään. Olkaa hyvät. Tän kanssa on hyvä olla, kato, kun mä saan oikein tällaisen Aivan. Mä saan olla oikein, kato siinä, niin... Sen jälkeen kun sä tipuit, se ei kukaan ei enää tiedostanut sitä ollenkaan, että sieltä pääsi ihan vapaasti melkein sinne tautepaikkaan asti. Joo, mulla rupes vaan tulee sellainen kutina perseeseen, kun selästäkin ilmeisesti portaikosta rupes tuleen, niin... Mulla ei koko ajan sellainen niinku persen muikeena, että koska tulee. Koska nasahtaa. Zombitaktiikalla. Päälle vaan. Sitähän varten ne on. Tarvitaanko me tämmöstä? Pelijohto! Tarvitaanko granaattia? Ei näin tiedä miksi Ei näe missä on. Noita ikkunoita! Saunaikkunat. Tai se... Mikä? Ikkuna, nyt mennään! Että näe!
7 äijää tähän keskelle, niin peli on ohi. Keskelle!